Nyt katkaistaan kaikki langat entiseen ja käydään katsastamassa, miten kone on langattomien tietoverkkojen avulla muuttunut pelkästä hissien valmistajasta huippumoderniksi ihmisten digitaaliseksi liikuttajaksi. Sen lisäksi mä selvitän, että voiko mä teleportaa itteni tulevaisuudessa vaikka suoraan Beatsille. Sä oot vissiin Matti. Joo, moi Aaron. Moro moro. Tervetuloa koneelle. Oikein kiva, kun pääsit tulemaan. Kiitos paljon. Ja tässä on vissiin ilmakuva sitten Hyvinkäältä. Joo, se on Hyvinkää tuossa iltasella kuvattuna. Mites mä oon kuullut, että ette pelkästään enää hitsaa hissejä? No kyllä me hissejäkin hitsataan ja valmistetaan täällä Hyvinkäällä, mutta me keskitytään meidän tekemisessä tuottamaan paras people flow -kokemus rakennuksissa ja rakennuksen välillä liikuttaessa. Tää meni kätevästi. Ja se, että meidän laitteet on kytkettynä pilveen, jokainen hissi, mikä me valmistetaan, sisältää sisäänrakennetun konnektiviteetin ja se on yhteydessä meidän digitaaliseen alustaan, eli koneen pilveen. No mitä hyötyy tästä sitten on, että niin kun hissit on kytketty sinne pilveen? No esimerkiksi se, että me pystytään kertomaan, milloin se hissi kaipaa huoltoa. Ja vaikka toisena esimerkkinä se, että robotit pystyy käyttämään hissiä, meidän hissejä omatoimisesti. Tämmöistä tämän hissimusan pitäisi olla. Moi hissi! Kolmas kerros. Kolmas kerros. Hissi on 2 kerrosta. Ja lounaaksi burgeri ranskalaisilla, kiitos. Digitalisaatio on yksi maailman megatrendi ja se näkyy myös siinä, että rakennukset muuttuu entistä älykkäämmiksi. Esimerkiksi kiinteistöissä olevat laitteet pystyy kommunikoimaan keskenään valmistajasta riippumatta. Koneenkin valmistamat hissit ja muut laitteet voi olla olennainen osa tällaista älykästä ympäristöä ja helpottaa sitä kautta meidän kaikkien arkea. Ja nyt lähdetään labraan. Jep, näin tehdään. Tämä on tosiaan meidän tuotekehityslabra ja täällä kehitetään meidän teknologia sitten meidän myyntitarkoituksia varten ja asiakaskäyttöön. Mitä sä tässä teet? Mä kerään dataa meidän kilpailijan valmistamasta hissistä. Tässä on heidän tekemä hissikontrolleri ja me kerätään siitä dataa sitä varten, että me voidaan huoltaa sitä paremmin. Me ollaan kehitetty laitteita, mitkä osaa jutella sen kanssa ja sitten meillä on tämmöinen Kone Connection-laite, mikä lähettää sitten kerätyn datan pilveen ja sitä kautta meidän huoltomiehille, jotta he tulee sitten korjaamaan hissi, jos se on rikki. No miten sä näet, että niin kuin ihmisten liikkuminen, ihmisten ja tavaroiden liikkuminen niin kuin tulee muuttua tulevaisuudessa? No mä näen, että me pystytään ennakoimaan se paremmin, niin että ihmiset, tavarat, jopa robotit pystyy liikkumaan sulavasti rakennuksessa. Ja me pystytään ennakoimaan hyvissä ajoin, jos joku laite menee rikki. Voiko näitä painaa? Älä paina. No mites nyt, kun te hallitsette nämä niin kuin langattomat tietoverkot ja sit niin kuin ihmisten liikkumisen, niin pystyisikö ne jotenkin yhdistää ja sit saada niin kuin ihmisen teleportattua? Tuota on mietitty varmaan 10 vuosia, mutta mä en usko, että ainakaan mun elin aikana tuota tulee enää tapahtumaan. Okei. No ehkä mun. Mitäköhän tästä tapahtuu? Mä siirrän itteni nyt ihan saumattomasti Helsinkiin ja käyn kysymässä, että miten näitä koneenkin tarvitsemia asioita voi opiskella. Nyt mennään sellaiseen paikkaan, missä ei wifi pätki eikä verkko lagaa, nimittäin Helsingin yliopiston matemaattis-luonnontieteelliseen tiedekuntaan, jossa voi opiskella kaikkea dataan ja sen siirtämiseen liittyvää. Moi, mä oon Laura. Moi. Joo. Moi. Tervetuloa tänne Helsingin yliopiston Kumpulan kampukselle. Kiitos. Mutta eikö nämä langattomat tietoverkot ole niinku käytännössä vain wifiä? Mutta mullahan oli wifi jo niinku eskarissa, että mitä niinku uutta niin nyt voi tehdä? No esimerkiksi 5G-verkot ja erityisesti tulevaisuuden 6G-verkot, niin ne tulee radikaalisti muuttamaan automatisaatiota. Ne pystyy siirtämään dataa paljon suuremmissa määrin, paljon nopeammin. Ja siihen liittyy paljon avoimia tutkimuskysymyksiä myös siitä ympäriltä, kuten esimerkiksi tietoturva. Okei. Okay. Onko tämä Bill Gates? No melkein, se on Linus Torvalds, joka on meidän yliopiston alumneja. Eli nyt mennään jokin häkkiin vai? Mennään Faraday-häkkiin katsomaan. No, tämä Faradayn häkki on paikka, missä voidaan tehdä langattomien tietoverkkojen tutkimusta niin, että ne signaalit kulkee täällä häiriöttömässä tilassa. Eli miksi täällä nyt on tämmöisiä pelottavia piikkejä? No ne on just sen takia, ettei se signaali heijastu esimerkiksi ympäristöstä. Liittyykö tämä sitten jotenkin siihen sun tekemiseen niin kuin täällä? No mun ryhmä tutkii tekoälymenetelmiä, eli sitä, miten voidaan koneoppimisen avulla ymmärtää sitä dataa, mitä on kerätty. No miten sä sitten niin kuin innostut tästä aina uudestaan ja uudestaan? No tietenkin tietokäsittelytiede on tosi tärkeä osa oikeastaan kaikkea yhteiskunnassa ja avain isoihin muutoksiin, niin kuin vaikka automatisaatioon tai ilmastonmuutoksen pysäyttämiseen.
Eli nämä on nyt niitä parhaita bileitä vai? Nämä on Vapun parhaat bileet. 6G-teknologia tulee olemaan käytössä lähivuosina ja se mahdollistaa sen, että teollisia prosesseja, tehtaita, työkoneita ja palveluita voidaan tuottaa automaattisesti ihmisten raskaita tai rutiinityötä helpottaen. No, tämä on Random Forest, meidän datatieteen opiskelijoiden rentoutuspaikka. Random Forest. Ilari, meidän datatieteen opiskelija. Hyvä Ilari! Miksi sun mielestä datatiede on sit niin kiinnostavaa? No, se paras juttu siinä on, että kun se antaa mulle vaan ne työkalut, millä ymmärtää dataa, niin mä voin erikoistua mihin tahansa alaan mä haluan. Mikä olisi sun mielestä semmonen niinku hurjin tulevaisuuden visio niinku liittyen näihin langattomiin tietoverkkoihin? Mun mielestä yksi hurja tulevaisuuden visio olisi, että sä pystyisit lähettää viestin jollekin koneelle sun ajatusten avulla. Niin voisi esimerkiksi aamulla sit lähettää niinku vaikka kahvinkeittimelle viestin, että hei, voit sä keittää mulle aamukahvin? Just näin. Niin. Tai sitten vaikka herätyskellolle, että et niinku sammu, mä en halua nousta. Toimiva netti on elämän ja kuoleman kysymys. Mutta tää mä opin, että tulevaisuuden tietoverkot mahdollistaa kaikkea sellaista siistiä, mistä tällä hetkellä vasta hämärästi haaveillaan.